Mitä tarvitaan, kun tehdään video iPadilla? Ideoinnista YouTubeen. Idean jälkeen tarvitaan siis käsikirjoitus, mitkä välineet, muokkaus ja jakaminen. Käsikirjoituksen jälkeen katsotaan siis tarvittavat välineet. Jalusta, teline, iPad ja tarvittaessa erillinen mikrofoni ja sitten vaan kuvaamaan. Kuvat ja eri otokset voi yhdistää iPadin iMovie-ohjelmalla. Kun video on valmis, voi sen ladata omalle kanavalleen YouTubeen ja jakaa sen julkisesti tai piilotetun linkin kautta. Yes, hyvin meni!